Mä olin tuossa muutama kuukausi sitten ensimmäistä kertaa Amerikassa ja koin myös ensimmäistä kertaa jetlagin. Ja se kesti mulla yli viikon. Mä heräsin yöllä 3:00 enkä enää saanut unta. Ja mä koin tosi voimakasta sellaista, niin kuin, että miten voi olla, että minä, joka aina nukun hyvin, niin nyt mä en ole tilanteen hallinnassa. Minkälaisia vinkkejä te antaisitte ihmisille, jotka joutuu matkustamaan tuollaisen elimistöä rasittavan matkan? Miten siitä pääsee helpoiten yli? Joo, no tuohon voisin siis kommentoida, että esimerkiksi me ollaan oltu mukana semmoisessa Finnerin tutkimuksessa kauan aikaa sitten, missä katsottiin näitä jetlag-oireita ja joillakin niitä on selvästi enemmän kuin toisilla, eli siinä ilmeisesti on geneettinen alttius. Nyt jos viitata sinuun, jos sulla kestää viikon ajan ja voimakkaita jetlag-oireita, niin se voisi viitata siihen, että sä oot esimerkiksi enemmänkin, sanotaan niin kuin ehkä tämmöinen aamutyyppinen, suht helppo herätä aamulla. Ja toisaalta illalla pystyy käymään suht ajoissa nukkumaan. Ja silloin ne rytmit on niin kuin aika voimakkaasti säädeltyjä. Ja silloin, jos on ihminen, jolla on sisäiset rytmit niin kuin voimakkaita, että on niin sanottu amplituuri on voimakas, niin jetlag-oire tulee kanssa voimakkaina. Sellaisilla ihmisillä, joilla ei ole mitään vaikeuksia valvoa joskus niin kuin 3-4-5 saakka aamuyöllä ja ei ole moksiskaa siitä, niin jetlag-oireet on vähäisempiä. Perussääntö on kai se, että pitäisi siirtyä siihen uuteen kellonaikaan aina mahdollisimman pian sinne saavuttua. Ja länteenpäin lennettäessä ei missään nimessä saa käydä nukkumaan liian aikaisen. Ja sitten taas, jos tullaan itäänpäin, niin silloin vastaavalla tavalla yritetään aamun nousta ylös. Siinä voi, jos haluaa, niin käyttää tilapäisesti sitten melatonin ja muutamana iltana sillä tavalla, että otetaan se siellä kohdemaassa 8-9 aikaa illalla. Radio Aalto. Paras sekoitus.